Jyväskylän Laajavuori on oiva paikka vaikkapa lenkkeilyyn tai sitten frisbeegolfin pelaamiseen. Tänään Intona liikkeellä -sarjassa lähdetään tutustumaan Jyväskylän liitokiekkoilijoiden toimintaan, missä on muuten mahdollista harrastaa niin frisbeegolfia kuin ultimatejakin. Tervetuloa mukaan! Nyt heittelemään. Jyväskylän liitokiekkoilijoiden puheenjohtaja Teemu Ritvanen, mikä seura on Jyväskylän liitokiekkoilijat? No, niin kuin nimi kertoo, niin me käytetään kiekkoa, pelataan kiekolla. Jyväskylän liitokiekkoilijat ry:ssä, eli Jylissä, on kaksi urheilulajia, mitä me harrastetaan. Toinen on frisbeegolfi tai kiekkogolf nimeltään myös. Ja toinen ultimate, eli liitokiekko, mikä on sitten joukkueen laji enemmän. Minkälaista muuta toimintaa teillä on? No, me osallistutaan näissä lajissa turnauksiin, kilpailuihin. Frisbeegolf-miehet järjestää viikkokisoja ja sitten ne kiertää ympäri maata. Sitten meillä on harjoituksia tietenkin ja sitten joskus pidetään saunailta ja muuta mukavaa, no, että yhdessä oloa. Kuinka paljon teillä on jäseniä? Semmoinen satakunta. Meillä on niinku virallista jäsentä, mutta harrastajihan sitten enemmän. Molemmilla puolella käy ihmisiä, jotka käy sitten harrastamassa itse tai käy harjoituksissa muuten. Että me ollaan sille avoin, että meille pääsee mukaan pelaamaan kaikkiin harjoituksiin, vaikka olisi jäsenkään. Sanoit, että teillä on tosiaan ultimate, mikä on joukkueen laji. Mitä jos sinne halajaa pelaamaan? Niin... katso vaan netistä jyli.fi, löytää milloin meillä on harjoituksia ja sinne vaan mukaan rohkeasti. Että meidän pidetään alkeiskursseja 2-3 kertaa vuodessa, jotka on erittäin suosittuja, mutta voi suoraan tulla sinne katsoa, että mikä on alkeistason vuoro. Sinne pääsee mukaan ja opetetaan paikan päällä, että kynnys on matala. Täällä Laajavuoressa kun lenkkeilee, niin näkee tuolla metsässä lentelevän tällaisia. Mikä tämä on? Se on tämmöinen frisbeegolf-kiekko, jolla yritetään saada kori heitettyä mahdollisimman vähällä heitoilla. Okei, frisbeegolfia siis. Kyllä. Sä, Henna Määttä, oot Jyväskylän liitokiekkoilijoiden frisbeegolf vastaava. Joo, että olen tällä hetkellä ainoa, tai en ole ainoa kilpaileva nainen, mutta olen aktiivisin kilpaileva nainen tällä hetkellä. Ja oman myös sponsorisopimuksen Power Gripiltä, joka tukee mua sitten tässä lajissa. Minkälainen laji on frisbeegolf? Frisbeegolf on tämmöinen kiekoilla, yritetään saada mahdollisimman vähällä koriin saatava laji, erittäin koukuttava, helposti pystyt kehittymään ja helposti pystyt lähestymään, koska se on kumminkin ilmaista ja kiekot maksaa vähän. Ja tämmöinen ulkoilmalaji, jossa tulee hyvin kuntoiltu. Miten sitä on mahdollista täällä Jyväskylän seudulla harrastaa? Tätä on mahdollista harrastaa täällä taustalla näkevä Laajavuoren radalla. Sitten löytyy semmoinen vähän aloittelijaystävällinen rata Harjulta. Se on semmoinen kuusiväylinen puistorata. Sitten löytyy tästä ympäristöstä Peurungasta ja 100 kilsan säteellä taitaa löytyä varmaan joku 10-20 rataa. Että jos haluaa vähän enemmän harrastaa muuallakin, niin kyllä löytyy tilaa. No, minkälainen paikka on Jyväskylän Laajavuori frisbeegolfin harrastamiselle? Mukava ja haastava. Aina löytyy uusia puita, mihin törmätään ja uusia onnistumisen tunteita, kun löytääkin sen väylän sieltä. Ja se on hyvin koukuttava ja raskas. No niin, mitäs tästä Henna pöydältä löytyy? Eli tässä on semmoinen putteri, jolla lähestytään siihen koriin. Eli heitetään se viimeinen heitto sinne koriin. Joo. Eli tämä on semmoinen vähän helpompi käsitellä kuin nämä vähän nopeamman matkan kiekot sitten. Okei. Seuraavana on sitten tämmöinen midariksi kutsuttu kiekko, eli tämmöinen, joka lentää vähän vähemmän matkaa, mutta hallitummin sitten kuin tuo pidemmän matkan driveri. Okei. Eli tällä voi heittää kyllä hyvinkin sinne 100 metriin saakka, semmoinen taitavakki, mutta tätä yleensä pidetään sitä vähän lyhyemmin, ehkä semmoinen 50 metrin matka heittokiekko, ainakin just itse pidetään. Joo. Ja sitten on tämä driveri, eli kaikista pitimmän matkan kiekko, eli tämä yleensä kaivetaan silloin, kun lähdetään väylää heittämään ja pitkää matkaa, niin käteen. Okei. Ja tällä yritetään sitten heittää pitkää matkaa. Monellako kiekolla pystyy aloittamaan harrastuksen? Helpostikin kahdella tai kolmella. Eli yleensä pidetään sitä, että olisi yksi tämmöinen
mitä alussa esittelinkin, eli yksi tämmöinen putteri mukana ja yksi joko tämmöinen driveri tai midari. Eli niillä pystyy helposti aloittamaan, tai sitten voi olla jokaista yksi. Ja niillä pystyy hyvin pärjäämään tällä radalla. Nyt ollaan tosiaan täällä Laajavuoren upeissa maisemissa ja teillä on kohta alkamassa täällä viikkokilpailut. Kyllä. Minkälaiset ne on? Ne on tämmöisiä epävirallisia tapahtumia, joissa kierretään kerran rataa läpi ja sitten lasketaan tulos yhteen ja katsotaan sen perusteella, kuka on niin sanotusti paras. Onko siinä palkintoja jaossa vai pelkästään vain hieno kokemus? Kyllä palkintoja on jaossa. Raaka tulos, eli se ihan pohjatulos, minkä sä heität, niin sen perusteella parhaalle. Ja sitten löytyy myös tasoituksellisesti, eli että mikä sun taso tällä radalla on, niin sen mukaan löytyy myös parhaille palkinnot. Ja se määrittyy aina sitten silloin, kun sä oot käynyt viikkokisossa, niin se on ensimmäisellä kerralla tietty ja sitten se siitä lähtee laskemaan sen mukaan, miten parannat. Ja nimi on viikkokisa, niin olettaisin, että nämä järjestetään joka viikko? Kyllä, nämä on joka viikko keskiviikkoisin Laajavuoressa. Alkavat 17.30. Ilmoittautuminen on pikkusen aikaisemmin siinä, kello 17. No näiden viikkokisojen lisäksi, niin minkälaista toimintaa teillä on? Meillä on alkamassa tässä kesän aluksi junioritoiminta, eli halutaan pikkuhiljaa seuraa enemmän junioreita. Se alkaa semmoisella ilmaisella kerralla, johon voi tulla juniorit testailemaan lajia, miltä se tuntuu. Ja sitten se tuossa heinäkuun puolella siirtyy semmoiseksi kaksi kertaa viikossa olevaksi tapahtumaksi ohjatuksi. Mitä kaikkea junnukerhoissa tehdään? Siellä lähdetään ihan lajia pohjaluvuista, eli puttaamista ja draivaamista ja minkälaisia kiekot, ja miten niitä voit heittää. Kaikki opetellaan ihan alusta. Ja sitten kehitetään opetusta sitä mukaan, mitä juniorit sitä vaatii, miten heidän taidot kehittyy. Jyväskylän liitokiekkoilijoista ja Ultimate-pelaajat Tanja ja Miika. Minkälainen laji on Ultimate? Mun mielestä tosi monipuolinen laji, että siinä tulee niinku paljon juoksemista, mutta sitten siinä on taktiikkaakin mukana siinä pelissä ja pitää olla semmoista pelisilmää ja heittotaitoa. Minkälaisissa joukkueissa pelaat? Mä oon ihan pelannut vaan noissa turnauksissa, on ollut mukana aloittelijoille turnauksia, kun on järjestetty, niin niissä on ollut sitten mukana yleensä sekä ryhmiä että tyttöjä ja poikia on ollut pelaamassa. Mä pelaan Jyväskylän liitokiekkoilijoiden edustusjoukkueessa, eli Jyväskylän Sleepwalkersissa, ja pelataan ykkösdivaria sisäkauella ja sitten ulkokauella pelataan kanssa niin kuin ykkösdivaria. Minkälaisia vaatimuksia niin kuin vaikka fyysiseltä kunnolta Ultimate tuo? Se riippuu, mä sanoisin, että enemmän semmoista teknisyyttä, että tuossa sisäpuolella kun pelataan, niin siellä se on niin kuin siellä ei päästä niin nopeasti, tai siis päästään nopeasti juoksemaan, mutta ei niin pitkiä matkoja. Et matkat on paljon lyhyempiä, niin siellä se ehkä se taktiikka ja tekniikka niin kuin korostuu siellä. Ja sitten taas ulkona, joo, kyllä kestävyyttä, että sinne juostaan paljon. Mutta se ei tarvitse kumminkaan mikään teräsmies olla. Että siellä pärjää, niin kuin, että siellä pärjää tytöt ja pojat ihan yhtä hyvin. Mikäs tämä tässä on? Tämä on meidän peliväline, millä me pelataan tätä meidän lajia. Ja tämä on 175 grammanen Discrafti Ultra Star. Ja tämä on niin kuin tämä meidän niin sanottu virallinen kiekko. Eli tällä pelataan ihan MM-kisoista sitten niihin kaiken maailman hupiturnauksiin. Eli tämä on valittu sitten ihan lento-ominaisuuksien ja kestävyyden ja kaikkien näiden asioiden pohjalta. Niin sitten meidän virallisessa pelikiekossa niin kuin ympäri maailmaa. Ja näitähän tosiaan tilataan tuolta ihan Amerikan mailta asti. Ja näitä saadaan sitten ihan minkälaisilla printeillä vaan. Eli tässä meidän seura logo sitten printattuna tähän näin.